Tervetuloa kuuntelemaan vastuullisuusaiheen keskustelua tänne. Täällä on upeat keskustelijat Viivi ja Janne, ja aluksi lähdetään siitä, että esitelkää nopeasti ittenne. Aloitetaan vaikka Viivistä. Kiitoksia kutsusta tänne pääsystä. Mä oon Viivi Lähteenoja ja mä oon MyData Global-järjestön hallituksen puheenjohtaja. Teen muitakin juttuja, minulla on akateeminen hattu ja olen töissä johtavana datastrategina. Ja kaikessa näissä mun hommissa on oikeastaan punaisena lankana vastuullisuus liittyen just dataan digitalisaatioon. Jes, kiitoksia. Ja... Kiitos, kiitos Antti. Janne Kalliola, Exoen perustaja, nykyinen kasvujohtaja, Koodia Suomesta ry:n hallituksen puheenjohtaja, vihreä koodikirjan kirjoittaja. Mennään näille. Jes. Ja mä oon tosiaan Sipilän Antti ja toimin Green ICT-projektipäällikkönä Tiekellä ja on osa meidän vastuullisuusporukkaa tosiaan. Mä haluaisin aloittaa tämän keskustelun itse asiassa siitä, mitä tietysti meidän eka kysymyskin koskee tuolla, eli mitä vastuullisuus merkitsee. Ja otetaan tuolta keynoteista. Mä Jannelta opin yhdessä toisessa yhteydessä, että keynote tarkoittaa sitä niin kuin nuottia, millä me lähdetään liikkeelle. Mm-hmm. Niin lähdetään tuosta Elisan nuotista. Ja Minna Kröger nosti tämän vastuullisuus on yrityksen kokonaisvaltainen vuorovaikutustapa yhteiskunnassa. Niin mitä teille vastuullisuus merkitsee? Haluatko Janne vaikka aloittaa? No tietyllä tavalla en halua kuulostaa keskustalaiselta, mutta mä tykkään heidän niin kuin siitä ajatuksesta, että talo pitää jättää paremmassa kunnossa seuraavalle polvelle kuin se itse sai. Niin se on ehkä semmoinen niin kuin hyvä tapa niin kuin ajatella, että vastaalta tämä planeetta pitäisi jättää niin paremmassa kunnossa seuraavalle sukupolvelle kuin me itse ollaan. Ja kun 3 lapsen isä, niin jotenkin tämä niin kuin konkretisoituu sitten siinä viimeisenä näinä vuosina, kun on kasvaneet ja muuta. Niin ehkä tälleen se semmoinen niin kuin lyhyt, en tiedä avasko tämä kauheasti, mutta niin kuin todetaan näin. Kyllä, ja Viivi, mitenkäs sulle vastuullisuus näyttäytyy? No mä oon koulutukseltani antiikin tutkija ja filosofi, niin mulle se rakentuu hyvin pitkälle tämän niin kuin moraalifilosofian ja etiikan kautta. Että vastuullisuus on semmoista toimintaa, jonka kanssa minä voin elää. Mulla on niin kuin, tavallaan niin kuin hyvin yksilölähtöisesti, jos ajattelee, niin että mä voin elää itseni kanssa, kun mä käyttäydyn vastuullisesti. Joo, mun mielestä nämä molemmat tosi hyviä pointteja, ja tämähän on tietysti jo ihan tuolta YK:n Our Common Future-raportista, Brundtland-raportista tämä, että jätetään tosiaan paikat parempaan kuntoon kuin mitä ne oli. Kyllä mä teen niin kuin molempien näkemyksen yhden, ja vastuussahan ihan sikalaaja kenttä. Ja mäkin itse nyt 1,5 vuotta tässä tehnyt tätä työtä, ja pakko sanoa, että niin kuin joka päivä oppii uutta, ja tuntuu, että mennään niin kuin kognitiivisten taitojen ylärajalla, kun tämän parissa työskentelee tosiaan. Mutta hyviä vastauksia. Siinä pitäisi olla semmoinen huomio, että jossa oli kysytty, että miksi niin kuin vanhempana aika kuluu nopeammin kuin lapsena, niin se kuulemma johtuu siitä, että oppii vähemmän. Eli kun oppii paljon uusia asioita, niin aika kuluu hitaammin. Eli sillä tavalla, kun sä opit jatkuvasti kognitiivisella ylärajalla, niin elämä tuntuu pitemmältä, toi mukaan positiivisella tavalla. Wow. Näinkin. Aika on oppimisen funktio. Näin ne sanoo. Wow. Olet hyvin sanottu, kyllä tosiaan. Eli mennään, jatketaan tässä vastuusta. Siis te olette edustaneet tavallaan kahta eri vastuullisuuden puolta, eli Janne on tälleen meidän Tieken piireissä ollut Green ICT-hommissa mukana heti tekemään vuonna 2019. Ja Viivi taas sitten tämän MyData-puolelta ja datavastuullisuuden, koska datan, etenkin tämä yhdysvaltalaisten suurfirmojen homma, niin sehän on ihan villilänsi ollut oikeastaan ennen GDPR:ää. Näin on käsittänyt. Niin miten te sanotaan, että näettekö te yhtymäkohtia tällä niin kuin ympäristövastuun ja datavastuun? Onko teidän mielestä niitä niin kuin olemassa, jos Viivistä aloitetaan taas tällä kertaa? Joo, siis ilman muuta. Toki pitää mennä vähän niin kuin abstraktion taso ylöspäin, mutta että meidän fyysinen luonnollinen ympäristö ja meidän digitaalinen, meidän virtuaalinen ympäristö on mun mielestä analogisia tietyillä tavoilla. Ja se, miten
me kohdellaan meidän ympäristöämme ja miten meidän ympäristö puolestaan reagoi meihin. Sillä on vaikutuksia siihen, miten me voidaan yksilöinä ja yhteiskuntina. Niin kyllä mä näkisin, niin kuin, että me puhutaan ympäristöistä, vähän erilaisista, mutta ympäristöistä kuitenkin. Joo, ja sitten niin kuin, jos ajattelee ihan niin kuin energiankulutuksen kautta, jos lähtee ihan sieltä päästä liikenteeseen, niin datan määrä on niin kuin ihan suoraan verrannollinen siihen, että paljonko sitä niin kuin energiaa kuluu sen niin kuin erilaisissa hilloamistehtävissä, käsittelytehtävissä ja muissa vastaavissa. Mitä enemmän sitä kerätään, niin sen enemmän sitten niin kuin, sen enemmän kuluu energiaa. Ja sen helpommin tietyllä tavalla myös niin kuin rikotaan sitä yksityisyyttä sitten. Ja niin kuin siellä on taloudelliset insentiivit takana. Tässä oli, olisiko ollut LUT-yliopiston tutkimus, Matti Pärssen tutkimus, joko LUTista, Aallosta, muista kummasta, jossa he olet laskeneet, että mainosverkostot vie 10% internetin kuluttamasta sähköstä, ja mainosverkosto pitkälti pohjautuu niin kuin yksityisyyttä kairaaviin niin kuin datoihin, joilla haetaan sitä niin kuin profilointia, koska ei kerrota, että minä olen nyt tämmöinen mies kiinnostunut näistä asioista ja muuta vastaavaa, vaan se pitää jokaista käyttää sitä niin kuin nuuskia. Ja se on sekä niin kuin yksityisyyttä niin kuin tietyllä tavalla turmeleva prosessi eurooppalaisen näkökulmasta. Amerikkalaisissa on yksityisyys on kauppatavaraa, meillä se on niin kuin ihmisoikeus. Ja toinen on sitten se, että se sitten syö niin kuin tolkuttomasti energiaa suhteessa siihen, että sitten lopulta siellä kuitenkin näkyy semmoinen mainos, että jos mä oon käynyt verkkokauppakomissa, niin Hesarissa sitten verkkokauppakomimainokset seuraa minua. Ja siinä niin kuin sen isompaa logiikkaa mä en näe, mutta hirveästi käytetään aikaa ja niin kuin haetaan sitä dataa siitä, että tämä pystyisi tekemään. Niin esimerkiksi tämmöisessä kohdassa niin kun ne kolahtaa aika vahvastikin yhteen ja se, että mikä hyöty siitä niin kuin maailmalle, että sulla tulee pikkasen kohdistumpia mainoksia aika isolla energian ja yksityisyyden niin kuin suojan rikkomisella, niin on niin kuin hyvä kysymys. Ja siinä ehkä pallo vähän niin kuin mainostajille, että miten eettisesti te mainostatte. Joo, eli itse asiassa tästä voisi vielä nopeasti puhukin, koska no se, mikä tämä räjäytti oikeastaan silloin aikanaan, olisiko ollut vähän toistakymmentä vuotta sitten, oli tämmöinen iso mediakohu just jenkeistä, että olisiko Targetin kohdistettu mainontaa rupesi tulla eräälle perheelle siitä, että hei, teillä on nyt syntymässä lapsi, että muuta. Ja sitten perheen isä meni valittaa, että hetken, miksi meidän mainostaa vauvan tarvikkeita, että meidän tämä lasta on syntynyt paljon, hänen teini-ikäinen tyttärensä oli raskaana. Targetin data oli huomannut sen ennen kuin se isä oli saanut siitä tiedon. miten... Mutta kuitenkin mainostus on tärkeä osa markkinataloutta ja markkinatalous on meidän hyvinvoinnin moottori. Niin miten, missä ne rajanvedot on? Missä ne rajanvedot on? Että siis markkinatalous tai kapitalismi on yksi tapa, erittäin resilientti tapa hoitaa näitä asioita, mutta se ei ole mitenkään vaihtoehdoton. Mitä maita tässä esimerkiksi ajetaan takaa, on kokonainen paradigman muutos siihen, miten markkinalogiikat esimerkiksi adtech-industriissa nimenomaan toimii. Ja mä itse niin kuin filosofina nostan sen myös sille tasolle, että niin kuin kyseenalaistetaan sitä niin kuin meidän yhteiskuntalogiikkaa ja yritetään päivittää sitä semmoiseksi, joka palvelee yksilöitä, yhteisöjä, yhteiskuntia ja liiketoimintaa ja liike-elämää. Mutta se, että niin kuin me nyt vaan... Niin kuin, et meidän pitää pystyä kysymään kysymyksiä myös niin kuin tämmöisiä hyvin perustavanlaatuisia niin kuin myös kapitalismista ja niin kuin markkinajärjestelmistä. Joo. Ja Janne, onko sulla tähän kommenttia? No, ehkä mä tuosta jatkan sitä, että tietyllä näkymätön käsi, mistä puhutaan paljon. Sehän on lopulta niin kuin vaan joukko ihmisiä, jotka toimii jonkun niin kuin ajatusrakennelman kautta siinä hommassa ja ajatusrakennelman sinä voi muuttaa. Toivotan onnea. Siihen sitä on yritetty monta kertaa. Vielä ei ole löytynyt parempaa tai vähemmän huonoa. Vähemmän huonoa järjestelmää, kun voisi sanoa tälleensä. Mutta nythän on, niin kuin, jos menee vastuullisuuteen tuossa, niin on mun mielestä niin kuin äärimmäisen mielenkiintoista se, että yksityiset yritykset on niin kuin, osa niistä, ei kaikki, mutta osa niistä on selkeästi kunnianhimoisempia tämän asian suhteen kuin, niin kuin julkinen sektori, mikä on jotenkin hölmöä, koska mun mielestä niin kuin julkisen sektorin päätehtävänä on niin kuin synnyttää ja ylläpitää hyvinvointia niin kuin ihmisille. Ja sitten jos katsoo julkisen sektorin tarjouspyyntö esimerkiksi, niin Exovelle on tullut, mä oon 17 vuotta tässä niin kuin riehunut siellä Exovessa Tahkon kanssa, niin siellä on tullut tuhansia tarjouspyyntöjä. Kaksi tarjouspyyntöä 17 vuoden aikana, jossa on ympäristönäkökulmat pyydetty ottamaan huomioon. Ja molemmissa ollaan huomioitu, molemmat ollaan voitettu, ei siinä mitään hienot tarjouspyynnöt, mutta ne molemmat yksityiseltä sektorilta. Julkilta sektorilta ei tullut yhtään, me tehdään niin kuin
tosi paljon sinne töitä yliopistolle muualle, mutta ei niinku mitään. Ja se on niinku hätkäyttävää sillä tavalla, että tietyllä niinku tää tässä niinku kapitalismin ytimessä oleva sijoitustoiminta ja niinku pääomalle saatava tuotto, niin nyt on valjastettu sillä tavalla, että, sen, että se on niinku vähemmän riskiä siinä tuoton säilymisessä, jos toiminta on vastuullista. Ja silloin tota, ne sijoittuu semmoisiin kohteisiin, missä vastuullisuus on, toimii, joka ajaa sitä niin kuin vastuullisuutta. Siinä mielessä se moottori niin kuin toimii, kun se on oikein, niin silloin niin oikein, teillä on ajanut oikeita asioita, se voi saada myös vääriä asioita. Yhtä lailla se ei varmaan niin kuin hirveästi tunteellis siellä kautta, niin eikö siis lukuja, että näin tämä menee. Mutta niin kuin jotenkin tuntuu, että julkisella sektorilla ei ole semmoista niin kuin insentiiviä samalla tavalla, että siellä pitää antaa joko niin kuin porkkanaa tai keppiä. Mutta se pitäisi olla niin kuin sisäänrakennettu jotenkin siihen niin kuin julkisen sektorin toimintaan, että lähtökohtaisesti toiminta pitää olla vastuullista, koska me tehdään tämä niin kuin omille kansalaisillemme, eikä niin kuin jollekin asiakkaille, mikä on siinä niin kuin iso ero tehdä niin kuin ihmisille töitä, että ne ei ole missään roolissa. Niin tota, tämä on jotenkin niin kuin outoa, ja siinä mielessä mä niin kuin liputan sitä, että markkinatalous on nyt menossa sen oikeaan suuntaan. Toki se on myös niin kuin laittanut meidät tähän sotkuun, että niin kuin sinänsä ihan hyvä, että korjaavat jälkiään, mutta tota, ja ollaan mekin kaikki osa markkinataloutta. Mutta jotenkin se, niin kuin se julkinen sektori, niin jos siellä nyt joku on kuuntelemassa, niin herätkää, niin tota, nyt tehkää sille asialle jotakin. Voin suositella Mitvidi-hanketta tuosta Green ICTistä, missä näitä asioita jumpataan. Mun mielestä toi on tosi hyvä pointti niin kuin nostaa tämä julkishallinnon hankinnat ja niin kuin procurement-käytännöt ja ehdot itse asiassa tosi vahvaksi ohjaavaksi niin kuin tekijäksi. Jolla voitaisiin vaatia enemmän kuin tällä hetkellä vaaditaan myös tämän niin kuin digitaalisen vastuullisuuden tavallaan tematiikassa. Se on hyvä pointti. Ja sitten myös se, että tavallaan hakeeko itse kukin niin kuin kapitalismin evoluutiota vai jotain vallankumousta, revoluutiota vai sitten reformia, niin se jääkö niin kuin jokaiselle itse määriteltäväksi, että niin kuin miten näkee ja niin kuin visioi sen niin kuin hyvän yhteisen tulevaisuuden, mutta sitä me tarvitaan. Me tarvitaan niitä niin kuin tulevaisuuden visioita, jotain, joka kohti mennä, eikä vaan olla semmoinen reaktiivinen et niin kuin, ja tavallaan torjua kaikkea pahaa, joka on nyt, vaan myös oikeasti proaktiivisesti pyrkiä jotain parempaa kohti. Joo, mä allekirjoitan tämän proaktiivisuuden ja tosiaan itse näkisin, että yksilön voimauttaminen on tosiaan ehkä se, millä tästä kaikkein parhaiten mennään eteenpäin. Ja tota, musta Jyrki Katainen Sitra yliasiamies sanoi sen hyvin, että markkinoilla ei ole arvoja. Ne arvot pitää tuoda sinne ulkopuolelta. Et markkinatalous on vähän niin kuin, kun se on se moottori, niin eihän ilman rattia sä et käännä sitä moottoria johonkin tiettyyn suuntaan. Et autohan ajaa sinne, minne sitä rattia käännetään. Niin se on ehkä vähän sama tämän kanssa. Mutta hei, mennään eteenpäin näissä meidän aiheissa ja kysymyksissä. Mikko, haluatko muutaman poiminnan sanapilvestä antaa meille, mitkä tuli yleisöltä tärkeimmiksi? Joo, eli sanapilvi toivottavasti näkyy sinne panelista, eli pikkasen pienenä mä voin sitä vähän tuosta suurentaa samalla, mutta tota, täällä niin kuin aika tällaiset ehkä luonnollisesti korostuu kestävä ja tulevaisuus sanat. Kysyttiin siis, että mitä vastuullisuus kuulijoillekin merkitsee, mutta tämä välttämättömyys on ihan kiinnostava kyllä myös, eli se nousee tässä tuossa aika isona myös. Ja tosiaan osallistujille tiedokset, se sanapilvi näkyy siellä sivulla vähän alempana, eli voitte sieltä vielä käydä katsomassa. Eli mitäs ajatuksia herättää sanapilvi? Saanko mä poimia mun ihan lempparisanan tuolta, ja se on toivo. Mun mielestä toi on aivan uskomattoman tärkeä asia ja vähän liittyy siihen, mitä mä sanoin aikaisemminkin. Et ihana nähdä, että tulevaisuus on tuossa noin isolla. Mutta toivo on semmoinen niinku aliarvostettu resurssi, että sillä saadaan aikaan ihan uskomattomia asioita. Ja varsinkin tässä niinku digimaailmassa, missä mä palloilen, niin ihan liian usein pelataan dystopioilla ja uhkakuvilla ja ajattelen mitä jos ja kato kun noin kauheasti on käynyt. Mutta se niinku toivo, se on semmoinen mitä niinku me Maida tässä yritetään kauheasti nostaa esiin ja olen saanut kommenttejakin siitä, että, niin kuin, että ihanaa, että olette olemassa, te annatte mulle toivoa. Niin joo, kiitos yleisöstä sille, joka sanoi toivoa. Joo, mietin tässä, niin kuin, tämän, tietysti, no mä nyt tulen niin kuin vihreä koodikulmasta ja ekotehokkuudesta ja muusta, mutta tuossa niin kuin,
aika vähän on niin kuin tuohon tullut eettisyys, etiikka ja vastaan, mutta semmoinen niin kuin ihmisten kohtelu ja tämmöinen niin kuin tasa-arvo ja muut on niin kuin pienemmässä. Tämä selkeästi nyt näkyy, että ihmisillä on huoli niin kuin omasta navasta, koska tuo ilmastonmuutos koskettaa kaikkia. Aika moni niin kuin diversiteettiasia koskettaa vaan niin kuin tämmöisiä niin kuin aliedistettuja ryhmiä niissä jutuissa, jolloin se ehkä näkyy täälläkin, että se ei samalla tavalla nouse niin kuin ongelmaksi sitten, koska sitä ei omalle kohdalle tule, mutta ilmastonmuutos koskettaa kaikkea, mikä on kauhean niin kuin tasa-arvoista siinä mielessä kyllä. Että toki se vaikuttaa niin kuin köyhempiin kansanosiin, köyhempiin maihin enemmän, alaviin maihin enemmän ja niin edespäin, ettei sekään tasaisesti jakaudu, mutta kaikki niin kuin huolehtii siitä nyt, se on niin kuin huulilla tuossa omassa. Siinä mielessä niin kuin tähän vastuullisuuteen liittyy niin paljon muutakin, oliko 21 YK on niin kuin tavoitteita kaikkinensa, niin ja ne ei ole todellakaan kaikki ympäristötavoitteita, niin se niin kuin, että siinä mielessä niin kuin kannattaa laventaa sitä omaa ajattelua näissä suhteissa, että mitä niin kuin miettii näistä jutuista. Tietysti en tiedä montako sanaa tuon sanapilvi on saanut laittaa, että jos vaan yhden on laittaa, niin top of mindihan se on, että mitä niin kuin hampaata harjoitassa illalla miettii, niin se on yleensä niin kuin asia, mikä niin kuin eniten niin kuin jäytää, niin ehkä ne on juuri noita asioita sitten. Yes. Ja meidän toisena kysymyksenä yleisölle oli että mitkä on suurimmat muutoksen ajurit? Ja täällä on annettu 5 vaihtoehtoa, niin tämmöisiä kuin sääntely ja raportointi, kansalliset strategiat, kilpailukyky, asenteiden muutos ja sitten on energia- ja raaka-ainekriisi. Niin mitä te sanoisitte, mitkä on teidän poimintoja tästä? Haluatko Janne vaikka aloittaa? Joo, mä en usko kansallisstrategioihin alkuunkaan. Että aloittaa nyt ihan suoraan siitä, että musta tulisi hirveän huono poliitikko, koska mä niinku, jotenkin ei vaan pysty. Että niinku, niitä on hieno tehdä ja vastaavaa ja kyllähän ne ehkä jotain muuta. Mutta niinku rahanjako, se on ainoa kohta, mikä siinä on se, mikä niinku varmaan tekee muutosta. Että jos todetaan, että Business Finland jakaa rahaa jatkossa vain näillä kriteereillä, niin varmasti tapahtuu muutosta. Mutta sitten se, että julistetaan tätä asiaa, sitten tulee vanhat neuvostovitsit mieleen, että miten juna ei kulje ja sitten meitä vetääkö eteenpäin kommunismin henkiä, mitä ei tapahdu, niin se on vähän tämmöistä helposti. Asenteiden muutos on mielestäni niin hieno raaka-ainekriisi. Se on niin kuin tietyllä tavalla, Virossa on tämmöinen sanonta, että pakko on paras opettaja. Mä uskon siihen, että se niin kuin tietyllä tavalla tulee sitä kautta. Mä luulen, että monesta noista niin kuin asiasta, missä tämä on niin kuin esillä, niin se asenteiden muutos on niin kuin enemmän kumminkin ehkä niin kuin seuraus, joka on sitten sen jälkeen niin kuin muuttuu syyksi. Mutta se, että se ei ole semmoinen, niin kuin, että nämä asiat voisivat olla, kaikki kriisit ja muut voisivat olla täällä edelleen, mutta jos ne ei tee koskaan, niin hänellä väliä tyylisesti. Mutta se, että toi on. Ja tuossa on ehkä mielenkiintoista nähdä sitten jossain vaiheessa niin kuin ikäjakaan mukaan, koska mä luulen, että siellä niin kuin jollekin nuoremmalle polvelle niin kuin ei ole asenteiden muutosta, koska ne ei koskaan muuttuneet, kun ne alun perinkin olleet tollaiset. Mitäpä Viiville tulee mieleen näistä vastausvaihtoehdoista? Tämä on tosi mielenkiintoinen jakauma ja ehkä mä nostaisin sit sen, että tämä ei ole joko tai kysymys, vaan me tarvitaan noita ihan kaikkia. Mulla on ehkä vähän enemmän uskoa kansallisiin strategioihin kuin sulla. mutta että me painetalla puhutaan tästä BLT sandwichista, eli on Business Legal Tech Society. Me tarvitaan niin kuin sitä fyrkkaa, me tarvitaan ja sitä niin kuin liiketoimintalogiikkaa ajamaan muutosta. Me tarvitaan sääntelyä ja raportointia. Me tarvitaan edelleenkin kehittyvää teknologiaa, jotta esimerkiksi tämä niin kuin datan käsittely käy niin kuin kevyemmäksi ympäristövaikutuksiltaan ja näin edespäin. Ja me tarvitaan tämmöistä yhteiskunnallista keskustelua, strategiaa ja asenteiden muutosta. Ja sitten tämä tavallaan se myös toi pakko on hyvä opettaja. Tuli mieleen semmoinen konsepti siitä kun austerity innovation, joka viittaa just siihen, että jos sulla on vaan niin kuin tietyt resurssit ja sun pitää saada jotain tehtyä, niin se on tosi, tosi tehokas tapa niin kuin saada innovaatiota. Ja tässä on hyviä esimerkkejä esimerkiksi tietysti niin kuin tämmöisistä koronaseulonnoista, joita tehtiin jotenkin kauhean kalliilla ja monimutkaisilla systeemeillä Jenkeissä, mutta sitten Etelä-Afrikassa löydettiin paljon niin kuin kevyempi, fiksumpi tapa tehdä se, koska vaan ei ollut samantyyppistä niin kuin laskentavoimaa siinä taustalla.
Ja sen takia itse asiassa jossain vaiheessa oli uutisissa paljon, että Etelä-Afrikassa löydetty taas ja Etelä-Afrikassa löydetty taas. Se oli sen takia, kun niillä oli paremmat systeemit ottaa selville. Mm. Rajoitehan on mun mielestä innovaatio yksi tärkeimpiä tekijöitä, että on rajoitteita, että sulla on joku boksi, missä joudut pohtimaan ja lyömään jatkuvasti kolisee päänurkkaa jossain. Eikä tähän pitäisi sanoa tuossa sääntelystä ja raportoinnissa se, että mikä on ollut hienoa, ja menee datan puolella, niin kuin jos katsoo GDPR:ää, joka tuli siltä niin kuin aika pelon sekaisin tuntein, sitä kohdattiin, mekin tehtiin paljon Excelillä GDPR-konsultointia, jeesattiin, oli semmoisia keissejä, että asiakasta meillä on kolmessa systeemissä asiakasdataa, sitä löytyi 63 lopulta sitten, siellä muutama systeemi, mitä edes tienneet, että niitä on olemassa, niin se niin kuin järjesti paljon. Ja nyt jos miettii niin kuin Kaliforniassa, Briteissä, Brasiliassa, Intiassa, monessa muussa paikassa otetaan vastaavan tyylisen lainsäädäntöä mukaan. Ja siinä mielessä on olen tosi ylpeä olla eurooppalainen ja Euroopan unionissa, että se aidosti kunnianhimoisesti draivaa näitä asioita. Vaikka olihan sekin lobattu ja melkomoinen sekasotku se GDPR, jos sitä rupeaa toteuttamaan ja muuta, niin siinä harmaantuu nopeasti, mutta tämä on se vienyt maailmaa ihan eri suuntaan. Mm. Ilman sitä olisi paljon heikommat oltavat yksityisen suhteen. Mm. Mm. Kyllä, ja Tiekäkin tekee GDPR:n parissa tietysti tietoyhteiskunnan kehittäjänä töitä, ja meillähän on tälläkin hetkellä menossa nuorisojärjestöille tämän GDPR for Children, missä just lasten data halutaan pitää turvassa. Et se tietysti ei pelkästään yrityskentässä, vaan myös yhdistyskentässä, ja kolmella sektorilla toi tämä GDPR omat uudet tavat tehdä asioita, ja siellä on kuitenkin valtavat, Palloliitollakin on yli 100 000 rekisteröitynyttä palloilijaa, joista iso osa on näitä pikkupalloilijoita, niin kyllähän se tekee sen, että siinä vaaditaan miten sanoisi, sitä, että pystytään pitämään niin lasten data turvassa. Me kaikki muistetaan tuoreena esimerkiksi tämä vastaamon keissi. Keissi tosiaan. Joo, eli tämän tyyppisiä mitä tuli itselle mieleen. Mä katsoin siitä sanapilvestä sen sanan toimintaa. Mun mielestä se toiminta on sellainen, mitä tarvitaan. Että tavallaan meillä on itse asiassa pakkana vielä toinen tällainen tieken hännän nosto niin sanotusti tässä. Niin otetaan vielä esiin. Me ollaan tekemässä, kun vuonna 2020 tuli tämä LVM:n ilmasto- ja ympäristöstrategia ICT-alalle, me ollaan tekemässä siitä seurantakysely yrityksille. Tämän kuun aikana tulee julkaisuun. Julkaisu, eli kaikki tilatkaa Green ICT ja uutiskirjat Tiekeltä, niin sieltä tulee tieto siitä kyseisestä kyselystä ja katsotaan, miten se on vaikuttanut. Et sehän se tapa nähdä, miten se toimii tosiaan. Mutta joo, hyviä pointteja tuli tästä keskustelusta. Kohta tuleekin meillä jo sieltä seuraavaa kysymystä. Eli mikä hidastaa tätä meidän kehitystä? Ja se on tuossa nämä viisi vaihtoehtoa onkin eli strategioiden jalkauttaminen, tarjonnan ja kysynnän puute, mittariston puute, priorisoinnin puute vai osaamisvaje. Niin mikä on teidän mielestä sellainen pääasiallinen, mikä hidastaa tätä tekemistä? Jos mä otan vihreästä koodaamisesta, niin siinä kirjassakin lähdetään siitä, että se ei ole mittareita. Siinä vaan ei ole mittareita, että koodaamista on hankala mittaroida muutenkin ja energiankulutus, kun se jakaantuu niin pieniin puroihin, niin se tekee sitä hankalan. Tämä ei ole ehkä samalta niin kuin muuhun vastuullisuuteen koskettavaa. Koskettaa toinen semmoinen, mikä on, mistä vaan tämmöinen tekisi mieli tämmöisi mennä tuonne Turulle ja Torelle, että herätkää. Niin että moni koodari on hirveän tyytyväinen siihen, että meillä on iso hiilikädenjälki, mistä Elisakin puhuu tuossa, hiilikädenjälki on iso. Niin silloin se hiilijalanjäljellä ei ole mitään väliä. Mm. Sitten toisaalta ICT-alan keskimääräisellä prosentilla, jos lasketaan, niin ICT-alan ilmastopäästö vuodessa on 1,5 miljardia tonnia. Mm-hmm. Ja jumalaton määrä hiiltä kuitenkin. Ja se kasvaa nopeiten. Yeah. Niin silloin ollaan me koodarit kuitenkin osa ongelmaa. Ei pelkästään osa ratkaisua, ollaan me sitäkin, mutta ei se ole joko tai se on sekä että tässä suhteessa. Niin se on ehkä sellainen, mikä mua näissä asioissa eniten vie, mutta siellä ei tuolla ole semmoista suoranaista osaamisvajeen lisäksi pitäisi olla tämmöinen ymmärrysvaje, vaan tahtovaje tietyllä tavalla. Onko se jopa tiettyä välinpitämättömyyttä luulet? Niin, tai semmoista, ollaan hypätty semmoisen valkoisen hevosen selkään ja sieltä pystytään ratsastamaan sitten milloin mitä kohtaa, mutta silloin ei koeta, että mun toiminnassa voisi olla jotain vikaa, koska mä teen niin paljon hyvää. Ja sitten jos miettii vaikka jotain lineaaritelevisiota ja striimausta,
niin onhan niissä niin kuin ihan järjetön niin kuin ero siinä, niin kuin, että meillä paljon kuluttaa energiaa se striimaaminen. Mm, mm. Toki se on mukavampaa, mutta niin kuin ei mennä nyt siihen. Juurikin näin. Nyt tosta mä ehkä niin kuin jatkaisin, että tavallaan se tapa, millä me lähestytään näitä asioita, on usein mun mielestä turhan yksilökeskeinen. Se, että ja tavallaan mun mielestä se on jatkumo sille, mitä sä kuvasit, että kun mä teen noin hyviä juttuja, niin ei sillä niin kuin pahoilla ole väliä, tai en mä edes niin kuin ajatelleeksi, että se voisikin olla jotain pahoa. Että se tavallaan se niin kuin yhteisöllisyyden tavallaan taju siitä, että me ollaan oikeasti osa yhteisöjä sekä planeettamme että niin kuin muiden ihmisten kanssa, niin se ehkä puuttuu ylipäänsä meiltä länsimaista niin kuin jollain tasolla, että keskitytään nimenomaan siihen niin kuin yksilöön yksikkönä. Ja mun mielestä tuo just tuota niin kuin perspektiiviä se, että ymmärretään, että me ollaan yksi osa isoa kokonaisuutta ja kaikilla, mitä me tehdään, on vaikutuksia niin kuin muutakin kuin se vaan sen yhden niin kuin minun tekoni tavallaan piirissä, että sillä on vaikutuksia johonkin toiseen, joka saattaa sitten toimia jotenkin näin ja näitä niin kuin perusvaikutuksia ynnä muitaan. Mutta noista tavallaan vaihtoehdoista, että mikä nyt ehkä eniten jarruttaa, niin kyllä mä sanon taas sillä lailla tylsästi, että kaikki yhdessä ja kaikkia pitää taklata. Joo, että toi niinku mittariston puute on mun mielestä hyvä nosto, koska se niinku konkretisoi semmoisia niinku abstrakteja asioita ja vaikeasti käsiteltäviä ja vaikeasti ymmärrettäviä. Ne pakostakin ne myös yli yksinkertaistaa asioita ja joskus jopa niinku johtaa harhaan, just kun katsotaan, että no meillä on näin iso tämä kädenjälki. Hmm. Niin sitten voidaan niinku jättää ajattelematta sitä jalanjälkeä. Mutta että esimerkiksi Sitrassa tällä hetkellä puhutaan tämän datatalouden puolella, tämän niinku reilun datatalouden mittaristoa, mikä on mun mielestä tosi makea aloite siellä. Ja se niinku tuo niinku enemmän iholle. Ehkä se olisi semmoinen asia, mitä mä toivoisin, että nämä kysymykset olisi enemmän ihmisten ihon alla. Ja ehkä semmoinen niin perspektiivi, että se niin kuin perspektiivin puute siinä, että jos me nyt niin kuin, että koodaanko me tehokkaasti vai onko me pyörillä töihin tyylisesti. Miksi ei voi tehdä niin molempia? Ja oikeastaan molemmat pitäisi tehdä. Pitäisi vähentää lihansyöntiä. Mm. No se ei riitä yksilön, pitäisi vähentää matkustamista. Pitäisi tehdä sitä, että niin kuin, tietyllä tavalla puhutaan tuosta niin kuin hiilikompensoista muusta anekauppaa, mutta ihmisten tekee niin kuin anekauppaa oman päässä sisällä. Kun mä teen niin kuin tätä, niin mun ei tarvitse välittää niin kuin näistä. Juurikin näin. Ja sitten toisaalta me myös ymmärrän, että ei meistä tämä yhteiskunta niin kuin romahtaa, jos kaikki muuttuu linkoloiksi, sitten mennään kalastamaan jonnekin niin kuin järvelle ja niin kuin huudellaan sieltä, niin ei sekään niin kuin toimi. Mutta niin kuin jotain muutosta se pitäisi tehdä niin kuin askel kerrallaan. Ja niin kuin tällä tavalla jotenkin semmoinen, että niin kuin olla tyytyväinen, mitä on saavuttanut, mutta olla kuitenkin nälkää tehdä vähän lisää. Just näin. Sen sijaan, että niin kuin todeta, että ei tästä mitään tule ja tämä niin kuin kaikki on turhaa ja niin kuin sitten vaan eletään kuin viimeistä päivää. Kyllä. Ja sitten yksi juttu, mikä on myös vähän semmoinen haastava tässä niin kuin silloin, kun yksilöfokus menee liian pitkälle, on se, että unohdetaan ne rakenteet. Että kaikki asiat ei ole kaikille ihmisille yhtä mahdollisia. Kaikilla ei ole varaa semmoiseen pyörään, jolla voi ajaa Helsingissä talvella, hyvin konkreettisena esimerkkinä. Niin se on myös semmoinen niin kuin jotenkin asia, mitä mä varsinkin niin kuin filosofina ja feministina aina niin kuin tykkään nostaa esille, että niin kuin rakenteet on, niillä on tosi iso määrittelevä voima, vaikka ne tavallaan on niin kuin ilma, ei ne ole tavallaan mitään, mutta samalla ne määrittelee ihan kaikkea, mikä on mahdollista. Niin, rakenteet luo tietynlaisia rajoja, kyllä. Mm. Se on ihan totta. Mutta se on hyvä, mitä sä nostit esille, just se, että mikä myös on se yksilön voima, että kun yksi ihminen tekee muutosta ja se vaikuttaa toisiin ihmisiin. Juurikin näin. Meillä on nykyisessä, vois mäkin sanoa, ne on niin verkostoituneita nykypäivänä. Meillä on niin kuin 1000 ihmistä, joihin me voidaan käytännössä melkeinpä, voisi sanoa, suoraan vaikuttaa meidän elämän kautta. Ja jos heillä on kaikilla 1000 ihmistä, niin se tekee sinne toiseen asteeseen jo 1 000 000 ihmistä. Mm-hmm. Niin ne niin kuin, mä näkisin just, että tämä on se tapa, millä tavallaan sitä muutosta tapahtuu, kun yksilöt rupeaa muuttaa omaa toimintaansa ja antaa sen esimerkin. Koska se saarnaaminen hyvin harvoin, en tiedä, oletteko
huomannut itse, mutta ainakin tuntuu, että mä välillä ihan totaan, että kriinis, että evankelista ja sarnaaminen ei tuota mitään muuta kuin sellaista kulmakarvojen kohtelua porukassa. Mutta sitten kun itse näyttää sitä esimerkkiä, tekee niitä juttuja hyvin, niin musta tuntuu, että se on sellainen, mikä vie näitä asioita eteenpäin. Ilman muuta, sitäkin tarvitaan. Kyllä. Ehdottomasti, ja siinä pitää sit myös olla se, että ne rakenteet voimattaa kaikkia yksilöitä, eikä vaan tiettyjä yksilöitä. Et siinä pitää olla sit se reiluus mukana. Ehkä se vielä tuohon mittaristoon, että mikä niinku mistä mä tykkään, niin kaikissa mittareissa on se, että jos ne kääntää ongelmat euroiksi, niin silloin niillä saadaan aina talousjohtajan huomioon, ja talousjohtajan huomioon, kun saadaan toimitusjohtajan huomioon, josta pystyy tekemään päätöksiä. Kaikki asiat pitäisi muuttaa aina mahdollisesti euroiksi, että sä häviit näin paljon, jos sä teet tällaista, ja sitten sanotaan, että ei meidän kannata tehdä noin, meidän kannattaa korjata tämä tilanne. Ja se on, niin kuin, se on valtavaa voimaa, ja se monta kertaa jää niin kuin käyttämättä, osittain sen takia, että niin kuin nämä, niin kuin raha on monessa asiassa semmoinen niin kuin mörköjä, niin kuin, joka on tuhonnut näitä juttuja. Niin se, että se voi myös valjastaa siihen, tai oikeastaan niin kuin kulut ehkä paremmin. Ja sitten just tämä niin kuin investoinnit ja se, että miten turvat, paljonko tässä on riskejä. Niin nämä kaikki niin kuin voidaan valjastaa siihen käyttöön, että sitten niin kuin ne tyhmät tavat kohdella ihmisiä tai maapalloa, niin niistä maksetaan enemmän preemiota, jonka jälkeen niin sitten firmat suuntautuu automaattisesti tekemään tätä vähemmän kalliita juttuja. Valitettavasti rahaa puhuu siellä silleen se tai hyvällä tavalla kanssa, että niin kuin, se kuulostaa kauhean kylmältä, mutta niin kuin, toisaalta niin kuin pragmaattista. Se on tosi pragmaattista, ja se on silloin niin kuin semmoinen toimiala, jossa, tai tavallaan semmoinen alue, jossa se toimii hyvin ja se on tarkoituksenmukaista redusoida kaikki rahaksi. Ja sillä niin kuin toimialalla on rajat. On semmoisia paikkoja, jossa rahaksi kääntäminen ei ole pragmaattista eikä ole niin kuin eettisesti kestävä tapa myöskään. Mm. Että niin kuin, se on kans niin kuin, joskus menee sekaisin näissä keskusteluissa just se, että niin kuin, mikä on talouden rooli kokonaisessa yhteiskunnassa, johon kuuluu paljon muuta sen lisäksi. Kaikki on niin kuin ristiin liitännäisiä ja näin edespäin. Mutta joskus se semmoinen tuttu kieli, talouden kieli, se valuu semmoisiin paikkoihin, minne niin kuin mä välillä ainakin hätkähdän, että se ei oikein kuulu sinne ja se tuntuu jopa pahalta. Tässä oli mielenkiintoinen, Hesarissa oli muutama vuosi sitten juttu jostakin puolalaista 30-luvulla kirjoitusta ekonomian kirjasta, jossa oli kysytty, että mistä johtuu, että niin kun puhutaan ihmisten elämästä, mutta sitä kaikkea värittää niin kun talouden termistöä, sitä käyttäen siihen niin kun tuottavuus ja projektit, prosessit, kaikkea nämä tulee niin kun taloudesta tietyllä tavalla tai tuotannosta, tuotantotaloudesta. Ja niillä niin kun kuvataan aika paljon niin kun ihmisten välistä vuorovaikutusta ja muuta vastaavaa. Ja se oli jo niin kun 90 vuotta sitten niin kun pohdinnasta, mistä tämä johtuu. Niin musta on niinku mielenkiintoista, eikä siihen niinku mitään ratkaisua ole löytynyt. Siihen ei ole tullut semmoista niinku uutta termistöä, kun sanat on siitä käteviä, että ne antaa niinku kahvan sille jutulle. Sä voit ottaa kiinni ja silläkin näyttää, että kato, tässä on tämmöinen budjetti, tai tässä on niinku prosessi, tai joku, ja kaikki tietää, mitä se tarkoittaa. Sitten kun meillä on semmoinen niinku alue, mistä kieltä ei ole, niin se on hirveän helppo viedä kuitenkin, koska kaikki asioita voidaan edistää silti niinku projekteina, ja niillä on budjetit ja aikataulut ja muut, sitten talouden termistö vähän niinku valuu sinne, ja muuta termistöä ei välttämättä ole. Eli kun lääketiede selitys varmasti on niin omat niin luokitukseen ja muut, niin ne kautta mennään. Mutta se niin kuin, sitten rupeaa määrittämään sitä niin kuin, ihmisten elämää. Me puhutaan niin kuin, ihmisten elämästä talouden termeen, eikä taloudesta niin kuin, ihmisten termeen. Se on hyvä. Mä nostaisin tähän sen niin kuin, eron, että on transaktionaalisia suhteita niin kuin, ja sitten on ei-transaktionaalisia, on niin kuin, inhimillisiä suhteita. Et meillä on kaikilla näitä, että perheet ja tämmöiset on inhimillisiä suhteita. Eihän niihin kuulu transaktionaalinen talouden termistä mukaan. Mutta sitten kun me puhutaan liiketoimintasuhteesta tai suhteesta valtion veronmaksajana ja näin, niin silloinhan me ollaan transaktionaalisissa suhteissa ihan selkeästi. Tuosta pakko sanoa, että mä olin niin kulttuurit vaikuttaa tuohon paljon. Mä olin Jenkeissä kerran, olisiko ollut Gapissa ostamassa jotain vaatteita ja sitten niin kuin annoin ne vaatteet sinne ja sitten se pyyti luottokortin. Kaikki oli hirveän mukavaa, hymyilevää ja vastaavaa. Sitten kun mä annoin luottokortin, hän antoi sen mulle takaisin. Ja sitten mä sanoin niin kuin ruvennin moikkaa vastaan, että kuullaan next. Eikä mitään muuta. Mä olin nyt osa transaktiota, enkä niin kuin mitään semmoista niin kuin kommunikaatiota. Ja se tuntui tosi kylmältä sitten. Siinä huomasin, että
Kyllä, Immanuel Kantilla on tämä perusajatus siitä, että toisia ihmisiä ei saa käyttää välineinä. Niin siitä tulee just tommonen fiilis, kun tulee käytetyksi niin kuin välineenä. Kyllä, tämä kategorisen imperatiivin, mitä sanoisi se kruunun jalokivi, sen koko teoria. Siinä on monta tapaa esittää se, mutta toi on yksi niistä. Joo. Juu. Ja hei, nyt tässä on viimeisiä minuutteja meidän ajasta. Valitettavasti vedän tästä tähän keskustelussa vaikka koko iltapäivän. Tietysti jos meille aikaa annettaisiin, mä nostan tämä chatista. Eniten ehkä tämmöistä reaktiota saaneen kommentin toivoja, etenkin positiiviset vaihtoehdot, niiden luominen negatiivisten sijaan. Ja täällä kompataan, että positiiviset tuloskuvat luo toimintaa ja tekoja oikeaan suuntaan. Ja mä kyllä tästä toivosta tykännyt hirveän paljon puhua, ja kaikki, mitä on tähän mennessä pidetty paneelikeskustelua ja muita, niin mä oon aina kysynyt panelisteilta lopussa, että mikä tuo teille toivoa tulevaisuuteen. Niin mä nyt kun tämä toivo niin vielä pyöri tässä meidän keskusteluun tämmöisen melkein punaisena lankana, niin mä haluan kysyä teiltäkin, että mikä tuo toivoa tulevaisuuteen? Haluuko Viivi aloittaa? Aloittaa Jannesta. Erittäin hyvä kysymys. Tämä on suomalaisille myös äärimmäisen vaikea. Silleen se nyt pääsi niinku kehua jotakin, niin nehän menee ihan lukkoon tässä. Mutta kyllä mulle niinku toivoa luo se, että näistä asioista niinku puhutaan. Nämä on tullut niinku tosi nopeasti niin kuin yleiseen keskusteluun, ja se, niin kuin se muutosvauhti positiivisen suuntaan on niin kuin kiihtyvä, ja se on mun mielestä niin kuin eksponentiaalisesti kiihtyvä. En nyt voi niin kuin todistaa tätä, mutta se on niin kuin mun fiilis sitten, kun tuosta ja sitten niin kuin toivon fiilis asia loppupelissä niin kuin kuitenkin. Ja mä en usko sellaiseen, niin kuin, että täällä tulisi joku semmoinen, niin kuin, vaikka tähän ilmastonmuutokseen liittyen tulisi joku niin kuin tämmöinen hiilidioksidi sieppari, joka jotenkin niin kuin imisi tuon niin kuin ilmakehän niin kuin puhtaaksi ylimääräisestä hiilidioksidista. Mä en usko tämmöiseen niin kuin insinööriratkaisuun yksittäiseen, vaan siihen, että niin kuin, jos miettii vaikka otsonikatoa, miten se niin kuin reagoitiin ja tehtiin ja korjattiin, ja se korjautuu nyt, mitä se 69 vuotta kestää, se korjautuminen jotain tämmöistä, mutta se niin kuin laittiin kondikseen. Me pystytään tekemään se, meillä on niin kuin toiminnallisia todisteita, se on näin tehty ennenkin, ja tähän on herätty niin monella eri tasolla tähän asiaan, ja se niin kun muutos on tosi kiihtyvää, niin mä näen sen, niin kun, että kyllä tämä niin kun tästä, se, että miten syvällä pitää käydä siinä välissä, se on nyt se niin kun jännittävä kohta. Niin kun, ja toisaalta sitten toinen luo toivoa, että jos ajattelin, niin kun unohtaa ihmiset, kyllähän maapallo selviää. Se, että selviääkö ihmiset ja rotat ja torakat varmaan jää tänne, ja ehkä jotain muitakin lajeja, ja sitten tulee niin kun joku muu juttu, jos me niin kun kuollaan. Mä en halua, että mä kuoltais. Mutta toivo on myös luo se, ettei tämä niinku lopu siihen, tämä niinku elämä. Joo, kyllä. Ja ehkä mä sitten nostan ne ihmiset siihen, että niinku jos mä niinku mietin sitä, että mikä mulle luo toivoa, niin on ihmiset niin kuin te kaksi ja teidän edustavat organisaatiot toki. Mutta niinku yksi mun kollega ja ystävä aina sanoo, että ilman ihmisiä et ole mitään. Ja kyllä se on niinku ihmiset, jotka antaa mulle toivoa. Joo, ihan samaa mieltä. Olen myös monella tapaa klassinen humanisti itse siis, ja pidän jotenkin ihmistietoisuutta hyvin spesiaalina juttuna tällä pallolla, ja toivoisin, että se säilyy. Ja meillä alkaa viimeinen minuutti tässä olemaan käsillä, ja haluan kiittää ensinnäkin meidän upeita keskustelijoita. Kiitos Viivi ja kiitos Janne, että olitte täällä mukana. Kiitos Minnalle hyvästä keynote-puheenvuorosta, joka pisti tällekin keskustelulle tällaisen kivan alun, ja siitä tämä tämmöinen, miten voisi sanoa, meidän spontaani sinfonia lähti sitten soimaan täällä yhdessä. Itse sanoisin, että mulle tuo toivoo se, että tämä asia on niin vauhdilla lähtenyt pinnalle, ja jos mietitään vaikka, että 20 vuoteen äärimmäinen köyhyys on mennyt kolmasosaan, ja meidän energian käytössä niin fossiilista polttoaineiden osuus on mennyt reilusti yli 90% noin 80% maapallon käytetyistä polttoaineista. Eli me ollaan ihan hyvissä menossa. Tiekin puolesta ja mun puolesta kiitos kaikille.